perjantai-aamua sinne kaikille Videospacein kotikatsomoon saakka, eli siellä on supersäkkitilaajat, ui tilaajat ja tukijajäsenet ja myöskin perustilaajat sitten, ja sinä, joka katselet tätä, ja minulla on tässä Jyrin lahjoittama iso laatikko täynnä joulukalenterifilmejä, perskale sentä, mutta on lisääkin ilmoitusluontoista asiaa, nimittäin tällä kanavalla tänään siis on joulupörssi, eli videopörssin jouluvariaatiota. Katsotaan vähän joulun ajan videopörssitarjouksia siellä, mitä kaikki on mennyt kaupaksi ja mitä kaikki on mihin hintaan. Huutonetin siellä DVD, Blu-ray puolella. Katsotaan hulluimmat hinnat ja kaikkea, että mitä siellä on. Onko siellä jo joulurauha vai täysi rähinä? Joten tule illalla kello 19, röödi, niin tulehan sitten katsomaan sitten ja katsotaan sitten, että mitä siellä on. Tietysti nauhoitan tätä niin kuin pari viikkoa tätä ennen, että jos tänään nyt ei sitten olekaan, niin tämä oikeusmuutoksiin aina pidätetään kyllä. Semmoinen disclaimer kannattaa aina huomioida sitten, että voi sairastua tai voi olla jotain muuta estymistä siinä sitten. Mutta ei se mitään, jatketaan nyt kalenterin perkaamista. Viime jaksossa meidän kalenteriluukusta pullahti tämmönen elokuva kuin Navy Seals, Charlie Sheen, Michael Biehn ja Bill Paxton elokuvassa, jonka ohjaaja Louis Teak vuodelta 1990. Kulttiklassikko filmiä, joka ei nyt ole niin kauhean hyvä ehkä kuitenkaan meikäläisen mielestä. Ja olikohan sitten tossa vähän, mulla näköjään luukun numero tuttuun Videospace joulukalenterin tyyliin on jälleen kerran unohtunut vanha numero, mutta ei se mitään. Noihän se pystyy livenä sitten korjaamaan ja nyt avataan tämä luukku numero 9. Ja näköjään näin meillä on täällä taas Blu-ray-levy koosta päätellen, joten mitähän meillä tällä kertaa näyttää sitten täällä olevan? Onko herkkua vai onko täällä joulupaskaa? En tiedä. Mortal Engines, perkele. No tää on todella sitä joulupaskaa, mutta tää on itse asiassa hyvää paskaa. Mä oon meinaan miettinyt sitä, että mun pitäisi varmaan hommata Mortal Engines ja katsoa se. Mä oon kuullut tästä niin paljon paskaa, niin paljon haukkuja tästä. Tää Peter Jacksonin tuottama elokuva. Ja ohjannut semmonen äijä kuin Christian Rivers sitten. Että tää on kuulemma semmonen justiin pöhöttynyt erikoistehoriste extravaganza, että tää melkein pitää jo katsoa, josko tässä olisi niinku aineista paskasaaviin. Olisiko tässä sun mielestä aineista paskasaaviin sitten? Eli paskasaavi on ohjelma, missä mä käyn tämmösiä ison budjetin yleisesti huonona pidettyjä floppielokuvia sitten läpi. Tai siis yleisesti ei pidettyjä elokuvia sitten käydä läpi, mutta tää on saanut huonot arvosanat ja kyllä niinku just kaikki mitä mä oon kuullut sitä ja nähnyt, niin näyttää just siltä, että ei. Eli tässä on ideana se, että tulevaisuudessa jostain syystä tai joku tämmönen vähän niinku tämmönen steampunk-meininki, fantasiamaailma, että jostain syystä niinku maailman kaupungit sitten on pistetty niinku telaketjuille, eli Lontoo, Peking, mitä kaikkea kaupunkia. Ne menee sitten ympäri maita ja mantuja niinku hirveitä kovaa vauhtia telaketjuilla. Mä en kyllä oikein tiedä miksi. Valaisiskohan tää vähän tää takakansi siihen niinku tähän asiaan niinku vähän niinku lisätietoja. Tässä sanotaan, että visionääri elokuvatekijä Peter Jackson esittää hätkähdyttävän uuden ja ennennäkemättävän seikkailun. Satoja vuosia sivilisaation tuhoutumisen jälkeen ihmiskunta on joutunut sopeutumaan uudenlaiseen elämään. Salaperäinen nuori nainen Hester Shaw johdattaa joukon toisinajattelua pysäyttämään Lontoon jättimäisen liikkuvan ja sahlistavan kaupungin, jottei se tuhoaisi kaikkia matkallaan. No niin. Sehän kuulostaa varsin vinkeältä ja taatusti varmaan paskasaavin arvoiselta elokuvalta sitten. Hei, tosiaan heitä kommenttia, että olisiko tää sen arvoinen elokuva. Onko sä nähnyt ja mitä sä tykkäsit? Paina tykkää, jos tykkäät joulukalenterista. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaahan kanavaa. Hei, minä kiitän, että jaksoit katsoa ja minä kiitän myös Jyriä, joka lahjoittanut näitä joulukalenterin jaksovilmejä ja kaikkia supersäkkijäseniä, jotka nimet on tässä koko ajan pyörinyt. Ja ui, ja tukijajäseniä. Ja sinua, että jaksat katsoa ja olet tilannut tämän kanava. Hyvää päivän jatkoa täältä Videospace-toimituksesta. Toivottaa minä, Videopukki.
oi, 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 oi.